Juu. Niin on. Somebody's viesti lähettänyt mulle. Nyt ne jätää. Jos kiinnostaa, niin soida, kun ei voi kiinnostaa. Se mopo on täällä eikä siinä. Ei Vilma kun päästuu. Sukkaa tattuu. Mitäs tää niinku Vittu, se on lavalla. Mennä tööttiin. Toimiihan se. Ei, kyllä pitää käydä. Niinkö? Nyt saa käymään tuolla sateella. Niinkö? Totta munat. Totta vittu tota. Ei ole sovea. Miikan kolo, siikan mulla. Tää on tuulettimen lautanen, kun Niin, vaan eikä kaupungille mitään pillurallu. Vaikka rallipillua. Soi saatana! Voi ei se nyt oikein tykkää tota. Niin Kolina ja Juuso, me pittuusta välissä saatana. Rääkkäät hevarin räppilippis päässä. Prepari he varmasti pääs. Nyt on tuossa yhden pipoa, vittu, mulla oli jo eilen korvat. Mulla on omasta pipoa saatana. Selvä. Ei kello ei Ota mehän sukkaa housutus lemmaa kaapissa. Boosteri takia varustus. Juuri aade. Tulee mukaan. Ostakaa villasukka lähtee haavaan. Tänään, mutta ei huomenna. Eikä ylihuomenna. Ei, niin se on vähän kalliimpi sitten. Ei kun katsotte tän videon, niin se ei enää myytä. Niin me on Mialle ne kuulokkeet. Ei ollakaan. Vieläkään myyty. Ei ollakaan. Helvetti, soitapa sitten me ostaa myöhemmin kuulokkeet. Takaa kuulokkeet, mä otan kiinni tosta ja tykää oikein lyhyt. No niin. Vielä. Onko nyt mennään? Vittu mitä saatana. Jatketa suoraan vittu. Ei, tää on hyvä kiinni. Osta VM 209. 209 oikein tehty, mutta ei se mitään meinaa. Otetaan sekin vittu sit. Koska nyt tuo. Ime tököä jämää lapsi. Älä koske mun lenaa. Mutta miehen lettiä ei sotketa. Oota muutenkin mieli rikkaita. Ottakaa rytisiä pausa. Ollaanko sitten saa kokonaan meitä? Niin jo. Menikö se vituksen lyö vai? Häh? Menikö se vituksen lyö vai? Jos päivänä vituukin saa. Jäikö ne tumppaa? No, pankki. Tumppaa. Se on pankki tuolla. Tuolla. Joo. Kato perkele, teekö huomioon? Siinä on bensaa. Kuustaa. Kuusta ja vittua ja paskaa. Mihin rupeaa seinämään jotain? Annaanko se muista vitua? Mulla on monta tuolla. Saat tämä? Niin. Villasukkamallia. Mitä voisin rikkoa? Polta laita mun koulukin. Polta. Voi olla vähän läntäläjä. Ota villasukka. Sulla vikka. Onko sulla vikka vai villasukka? Mennään minne vaan. Eikä mennä. Ja meille tuotaan pois. Ja näytetään niille. Minä tulen nilkki hiihtää. Tule mukaan rikoksimaan. Sauvat kädessään nilkki viihtyy. Pelko pallaa kirjasta unohtaa. Epäilen kuinka sutta kestää. Kaikilta päästä väkimaa on. Kuka voisi mua estää? En nilkkiä estää. Sitä työntää Silloin viidakkoon. Silloin viidakkoon. Et otas vaan tuolta lailla. Luulin, että... Mitä siihen maksaa? Anteeksi makkiraa! Minä välttämättä. Sano, tuot makko. Ei vittu kohdalla varmaan. Ootko katsoa taas? Älä tule mun pankkiin korkkaan oikeasti sua. Joo, ei. No mistä keksit tässä oikeesti? Sä olet kehittävä. Täällä on mitteri, ostetaan helvetti. Ottakaa helvetti. Kolme säännöstä mitteri. Häh? Anna kolme säännöstä. No. 20 jängelä. Keltä? Jängelä. Keltä jängeltä? Teillä. 25 euroa. Mitä? Antti sulta, että mä en heitä. Eikä vaan näitä vittu.